No niin, mähän just valon kotiin niin kuin näkyy. Katsotaan miten sen... Niin, toimiiko sen takapää, kun ne jotain sanoi, että ei niin hyvin toimisi. Oi! Oi toisto! Voi! Oi! Voi että! Mitä valoa? Oi! Oi! Niin! Oi! Asemalla varo puras mua. Nyt voi valo pientä! Valo pieni! Oi. Hei valo! Hei! Oi! Oho, ihan tummat noi silmät. Ihan tummat noi silmät. Oi pientä. Mene nyt tervehtimään Tani Mitä se pyydystää? Voi raukka parka. Mitä? Niin. Sillä joutuu olemaan toi kauluri nyt 600 vuotta. Mä otan kohta... Hei! Mä otan kohta kuvaa siitä. Laitetaan tää pois. Ei ei tarvinnutkaan. Korra. Ei. Mä en oo ennen nähnyt sen häntää koipien välissä. Oi. Silloin jossain kipulaastari. Voiko se koittaa saada pois? On tosiaan häntä ihan koipien välissä. On ihan koipien välissä. On. Mies leikkas. Mies eläinkirurgi. Ei. Oi. Ei. Sä varmaan toivoisit, että mä ottaisin ton hökötyksen sun päästä pois. Mut en mä voi kuule. En mä voi. Oi. Ei. Tai sit se kehrää silleen, että se tyynnyttelee itseään. Tossa. Leikattu jalka on. Täytyy tutustua vielä ohjeisiin. Niin pientä. Niin se yrittää saada pois. Haluatko että mä tuun rapsuttaa sua? Niin. Mä huomasin, että sillä oli kynnetkin leikattu. Valolla oli kynnetkin leikattu. Oli. Niin. Joo.
Mä en voi sille mitään, mutta mä luotan enemmän mieskirurgeihin ja hoitajiin. En mä tiedä. Riippuu, mutta mä tykkäisin ainakin, että sit tulevaisuudessa mua hoitaisi mies. Silloin rähmää vaikka kuinka. Ai, eiköhän tää riittänyt tältä osuudelta.